Tässä Sami Metelinen, verkkouutiset Lappeenranta, kokoomuksen puoluekokous. Puheenjohtajavaalin tulos on selvä. Kokoomuksen uusi puheenjohtaja on Petteri Orpo. Kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Arto Satonen. Mitä tämä valinta tarkoittaa? No, nyt kokoomus saa sellaisen puheenjohtajan, joka on käynyt todella pitkän tien siihen tehtävään, kuten hän itse sanoi, aloittaa sieltä Köyliön nuorista ja sieltä edennyt kaikki portaat nähden, niin uskon, että hän on kyllä hyvin kattava ote sekä kokoomuksen kenttään, että uskon, että hän on myöskin mahdollisuuksia laajentaa puolueen kannatusta erityisesti niihin piireihin, tähän keskituloiseen väkeen, niin yrittäjiin, palkansaajiin, jossa meillä on viime aikoina on menetetty kannatusta. Tarkoittaako se, että kokoomuksesta tulee taas palkansaajapuolue? No, kokoomus ei ole mikään eturyhmäpuolue, eli me ajamme kyllä sekä yrittäjien että palkansaajien asiaa ja pidämme huolta siitä, että suomalainen hyvinvointiyhteiskunta pystytään jatkossakin rahoittamaan, mutta mä toivon, että me tavoitetaan niitä äänestäjiä, jotka me nyt viime aikoina on menetetty. Onko puolueen nyt helppo yhdistää? No, mä uskon, että siinä mielessä on, että Petteri Orpolla oli esimerkiksi eduskuntaryhmässä ja myöskin näissä puolueen sisäisissä naisten liitossa, nuorten liitossa, tuotkunnassa hyvin vahva kannatus. Ja lisäksi en ole tavannut ketään, joka olisi sanonut negatiivista hänestä. Eli uskon, että hän on helppo saavuttaa myöskin luottamus niiden henkilöiden kesken keskuudessa, jotka pitivät Elina Lepomäkeä tai Alexander Stubbia parempana tällä hetkellä. Muuttuuko kokoomuksen suunta jollain tavalla? No, sen sitten uusi puheenjohtaja tulee näyttämään, mutta kun nyt katsotaan, että mitä puheenvuoroja Petteri Orpo on tässä jo käyttänyt, niin kyllähän selvästi on todennut, että kokoomuksen pitää pystyä parempaan ja laajentamaan kenttää sitä kautta meidän vaikutusvaltaa. Ja uskon, että siihen on hyvät mahdollisuudet. Henkilöllä hän on erittäin soviva kokoomuksen puheenjohtajaksi. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Arto Satonen, ja hyvää jatkoa puoluekokouksen loppuajaksi. Kiitoksia, ja haluan ehkä tähän loppuun vielä sopii, niin sanoa sen, että erityiskiitos Alexander Stubbille sekä siitä 2 vuodesta, mitä on tehnyt puheenjohtajana, että siitä kiitospuheesta, jonka hän tuossa piti koko salille, ja siitä, että hän nimenomaan siinä vetosi heti omiin kannattajiinsa, aivan samaa tavalla kuin Elina Lepomäki, että tästä lähdetään yhdessä eteenpäin, ja näin uskon tapahtuu. Kiitoksia oikein paljon.